Kiitos sinulle myös. No niin, nyt voisi sanoa ihan syystä, että viimeistä viedään monessakin mielessä sekä näin tämän viikonlopun osalta että myös mulla henkilökohtaisesti. Se Raamatun kohta, mitä mun piti lukea viimeisellä kerralla, niin mä nyt sen löysin sen, kun puhuttiin siitä merkin ottamisesta ja niin poispäin. Se löytyy siis kylläkin 14. luvusta ja se kuuluu näin. Kolme enkeliä. Minä näin taas uuden enkelin, joka lensi korkealla taivaan lailla. Hänen tehtävänään oli julistaa ikuinen evankeliumi maan asukkaille, kaikille kansoille, heimoille, kielille ja maille. Hän kuulutti kovalla äänellä, pelätkää Jumalaa ja antakaa hänelle kunnia. Hänen tuomionsa aika on tullut. Kumartakaa häntä, joka on luonut taivaan, maan ja meren ja vesien lähteet. Hänen jäljessään tuli toinen enkeli, joka kuulutti, kukistunut. On suuri Babylon, tuo Porto, tuo iljetyksillään, joka iljetyksillään on vietellyt kaikki kansat juomaan vihan viiniä. Niiden kahden jäljessä tuli vielä kolmas enkeli, joka kuulutti kovalla äänellä, se joka kumartaa petoa ja sen kuvaa ja ottaa otsaansa tai käteensä sen merkin, joutuu yhtä lailla juomaan Jumalan vihan viiniä, joka laimentamattomana on kaadettu Jumalan vihan maljaan. Eli tässä oli tämä, mitä haimuttaen silloin viimeksi heti löytänyt. No niin, nyt sitten mennään. Eli se on tietysti vakava teksti ja pitää ottaa vakavasti, niin kuin oli puhetta silloin. Mutta sitten mennään tähän digitaalisen enkeliin, joka on tämän vikan luennon aiheena ja mä aloitan tämän sillä tavalla, että viime kesänä oltiin vaimon eläkereissussa Gotlannissa ja kun oltiin tekemässä matkaa, niin valmisteluihin kuului tietenkin se, että minkälaista rahaa siellä pitää käyttää ja voi käyttää. Ja yritin kysyä osuuspankista, että saako sinne ottaa edes käteistä kruunuja mukaan ja sanoi mulle, että joo, mutta ei kannata, koska Ruotsi pyrkii eroon käteisestä rahasta. Ja sen mukaan sitten toimittiin ja omalla pankkikortillahan siellä pystyi sitten kätevästi maksamaan kaiken. Ruotsi on siis maa, jossa pyritään tähän nykyiseen kehitykseen ehkä voimakkaammin mukaan kuin missään muualla, joka tässäkin esimerkissä hyvin näkyy. Meillä kävi siellä reissussa sellainen hauska tapaus kerran muutaman muun hyvän yllätyksen lisäksi, niin oltiin uimassa Ooninen uimarannalla itäpuolella saarta yhtenä päivänä ja sitten nähtiin, että siellä on semmoinen kiva jätskikioski, mistä teki mieli tietysti käydä hakemassa vähän jätskiä ja muutakin virvoketta. Huomattiin, että siellä ei ole myyjää ollenkaan. On vaan tiskillä numero ja sitten tietysti tarvikkeita tarjolla. No siinä kun ihmeteltiin, että hetkinen, mitäs tässä nyt sitten toimitaan, niin tuli ruotsalainen perhe sinne myös. Ja perheen isäntä ystävällisesti totesi, että onpa harmillista, että tämä numero on mobile pay-numero, mutta se toimii vain ruotsalaisten niin kuin, kännykässä. Että te turistit ette voi sillä ostaa, jolloin sitten tietysti niin me olisi jääty ilman jätskiä ja limunaadia. Mutta sitten tämä ruotsalaisen perheen isä totesi, että kun nyt tämä ei johdu teistä tämä asia, eli ongelma, niin hän piffaa ne teille. Se oli kiva. Aikanaan Piilaaksossa oli tämmöinen yritys Veri Corporation, joka markkinoi tällaista tuotetta kuin Veri Chip, eli mitä me tunnetaan nykypäivänä tämmöisenä mikrosiruna, joita laitetaan muun muassa eläimiin ja erilaisiin vaatteisiinkin. Niistä tulee heti älyvaatteita ja niin poispäin. Onhan sellainen meillä myös pankkikortissa.
siihen liittyy sellainen hauska tapaus, kun oltiin menossa hopeahäämatkalle Komojärvelle Italiaan vuonna 2008, ja meillä oli silloin veerakoira, ja se piti tietysti siruttaa ja muutenkin saada passi matkalle. Ja sen passi oli paljon hyödyllisempi kuin meidän oma passimme. Ja se piti sitten kaikki näytteet, että koira on terve ja muuta, niin Englannin Lontoon kautta niin hankkia se tuli aika kalliiksi. Ja sitten selvisi, että se veera oli jo etukäteen sirutettu, että sillä olikin kaksi sirua kropassa, kun mentiin sinne matkalle. No joo. Mutta tätä kutsuttiin silloin 2000-luvun alussa, kun tämä lähti liikkeelle, tämä kehitys, digitaaliseksi enkeliksi, tätä sirua, jolla voidaan siis monenlaisia asioita toteuttaa digitaalisessa muodossa. Nykypäivänä tämä kehitys on mennyt vielä pidemmälle, siis siinä mielessä, että nyt puhutaan jo avoimesti digitaalisesta identiteetistä, joka kerran tulee kaikille, ja siihen täytyy lähteä mukaan, jos ylipäänsä haluaa pysyä yhteiskunnassa mukana. No, tämähän ei ole mitenkään ihmeellistä tänä päivänä, koska kaikkihan meillä paitsi globalisoituu, niin myös digitalisoituu. Sitten puhutaan digitaalisesta lompakosta, jossa on sitten kysymys myös esimerkiksi passista, joka tulee digitaalisen muotoon. Niin kuin meillä oli tässä Uudenmaan sulussa, oli lupa mennä Rauhannummeen siunaamaan mullakin. Oli kännykässä se lupa, ja sitten poliisi tarkasti sen, jaahas, voit mennä. Paluumatkalla tänne Uudellemaalle ei kysytty enää sitten mitään. Mutta kaikki tämmöinen kuvio, mikä tässä nyt koronapandemian myötä on tullut meidän elämäämme, niin liittyy tähän kehitykseen, siis digitaaliseen identiteettiin, jossa siis ihmisestä tulee tämmöinen tunnistautumis niin kuin juttu, eli sun pitää kaikkien tulevaisuudessa sun digitaalisen identiteettisi mukaan tunnistautua, mikäli sä haluat päästä niin kuin alustoihin ja haluat päästä niin sulle tärkeissä asioissa eteenpäin. Ja siihen liittyy tämä passi, eli digitaalinen lompakko, ja mitä muuta siihen vielä sijoitetaan. Ja sitten tämä digitaalinen raha, ja meillä tietysti digitaalinen euro. Eli tämmöinen kokonaisuus. Digitaalinen identiteetti, eli tunnistautuminen, joka nyt jo tällä hetkellä tietysti on pankkitunnuksilla oikeastaan kaikessa läsnä meillä. Et sun pitää tunnistautua vahvasti omaksi itseksesi eri palveluihin. Ja tämä kehitys ja varmasti sen eteenpäin meno kuuluu tähän tulevaisuuden näihin tavoitteisiin. Ja sitten tosiaan tämä niin kuin lentämisen ja matkustamisen kannalta tämä lompakko, eli siinä pitää olla sitten passitiedot mukana tässä sun digitaalisessa identiteetissäsi, johon kuuluu sitten se talouspuoli, eli digitaalinen raha ja sen käyttö. Eli niistä 2000-luvun alun tunnelmista on menty pitkälle eteenpäin. Ja hätkähdyttävähän tässä on se, että julkisuuteen on kerrottu, että tätä niin sanottua digitaalista euroa suunnitellaan jo 2006 vuoden kuluessa niin kuin voimaan astuvaksi. Että aikataulu on aika nopea. No, aika näyttää, miten sille käy, mutta tämmöisiä suunnitelmia siis on. Ja meillähän on tietysti tuttua tämä mikrosirukuvio kaikin puolin ja se, että käteinen raha jää pois tai vähenee tai sitä ei suosita. Nyt on joitakin maita, esimerkiksi Saksa, jossa tällä hetkellä yli puolet vielä haluaa käyttää käteistä. Mutta Ruotsi on menossa siihen suuntaan, että ei oteta vastaan kruunuja missään. Se on kansallinen pyrkimys. Mutta sitten niin tähän suureen uudelleen käynnistämisohjelmaan, tähän The Great Resettiin, siihen liittyy siis tämä ajatus siitä, että siihen digitaaliseen rahaan liittyy tiettyjä reunaehtoja, jotka voidaan sun pankkitiliin tai siihen digitaaliseen eurotiliin liittää.
joiden mukaan sitten sä voit sitä tiliä niin sanotusti käyttää tai et. Tai rajoitetusti saada käyttöön, ja sua pisteytetään sen mukaan, kuinka hyvä sen maailman ajan kansalainen olet. Kuinka hyväksyt yhteiset tavoitteet ympäristön, yhteiskunnallisten arvojen ja sitten suhteessa hallintoon ja talousjärjestelmään. Ja aivan samalla tavalla kuin Kiinassa nyt jo, niin sulle käy sen mukaan, minkälaisiksi sä osoittaudut tässä katsannossa. Että jos sä et niin kuin ole hyvän järjestelmän osallistuja, niin sä huomaat sen myös siinä sun omassa elämässäsi. Sä et saa siinä määrin käyttää kaikkea sitä, mitä hyvä kansalainen sitten saa. Eli sua tavallaan pisteytetään. Ja sen mukaan siis tässä digitaalisessa rahassa pitäisi sitten olla käytettävissä sitä sun pankkitilisi tai sen digitaalisen tilin rahaa siinä määrin, kun tämä pisteytys sitten antaa mahdollisuuden. Ja tämä alkaa olla aika huima tulevaisuuden näkymä, koska siis nythän meillä on tietysti digitaalinen raha totta kai muovikorteissa ja muussa niin kuin nettimaksuissa ja tällaisessa, että käytännössä aika harva enää niin kuin tarvitsee käteistä rahaa normaalin elämään. Mutta tämä digitaalinen euro tai raha on sitten jo ihan toista kuin tämä nykyinen digitaalisuus maksamisessa ja ostamisessa, koska siihen liittyy tämä valtiollinen ja yhteiskunnallinen kontrolli. Eli vapauksia ollaan viemässä meitä huimaa vauhtia pois. Ylhäältä päin ollaan ohjaamassa meitä tietynlaiseen niin kuin uskomusjärjestelmään mukaan, tietynlaiseen arvojärjestelmään mukaan, tietynlaiseen uuteen yhteiskuntajärjestelmään mukaan. Ja se on tämän Agenda 2030:kin tavoitteiden taustalla. Ja siksi kannattaa katsoa, mitä näihin 17 tavoitteeseen sisältyy. Mähän luettelin ne vaan ne otsikot, pääluvut. Mutta kannattaa sieltä löytyä jokaisen pääluvun kohdalta, eli jokaisen tavoitteen osalta löytyy, mihin sillä tähdätään. Ja se on aika pitkä selostus. Kannattaa lukea ne myös. Eli nyt saitte vähän kotiläksyä, ellette ole vielä sitä tehneet. Niin silloin ehkä paljastuu tarkemmin se kaikki, mihin meitä ollaan ohjaamassa. Joka merkitsee hyvin radikaalia muutosta, jos ja kun se toteutuu tähän nykyiseen elämän muotoomme. Ja silloin ollaan tietyllä tavalla niissä jo mainituissa ilmestyskirjan maailmoissa mukana. Tuen täältä sen vielä sitten meille varmimmaksi vakuudeksi. Se pakottaa kaikki pienet ja suuret, rikkaat ja köyhät, vapaat ja orjat ottamaan oikean käteensä ja otsaansa merkin. Kenelläkään ei ole lupa ostaa eikä myydä mitään, ellei hänellä ole tätä merkkiä, joka on pedon nimi tai sen nimen luku. Tässä vaaditaankin viisautta. Seulaan ymmärrystä, laskekoon pedon nimen lukuarvo. Se on erään ihmisen luku ja se luku on 666. Ja nyt ihmisyskirjassa on tämä vakava varoitus, että tätä lukua ei pidä ottaa itseensä, siis jolla osoitetaan ennen muuta uskollisuutta tälle järjestelmälle, sen johdolle. Ja sitähän kutsutaan tässä pedoksi, siis yhteiskunta, joka on astunut oman niin kuin rajojensa ulkopuolelle. Eli yhteiskunta, niin kuin kirkkokin, nehän ovat luterilaisen käsityksen mukaan Jumalan hyviä palvelijoita meidän parhaaksemme. Silloin kun ne pysyvät tehtävän asettelunsa rajoissa. Mutta niistä tulee peto, siis sekä yhteiskunnasta että sitten kirkollisesta elämästä, jos ne eivät pysy Jumalan antamissa tehtävän asetteluissa, vaan
alkavat mennä niiden rajoissa yli. Eli mennään totalitarismiin. Ja silloin yhteiskunnasta tulee peto. Ja näitä esimerkkejä on historiasta ja nykyajastakin, ihan läheltäkin. Ja silloin siis ottamalla tämän merkin itseensä, siis käteensä tai otsaansa iholleen, näkyväksi osoitukseksi, että suostun tähän systeemiin, olen uskollinen tälle johtajalle, joka siis on Raamatun ilmoituksen mukaan Isän Jumalan vihollinen ja vastustaja. Niin silloin ei ole sellaisella enää sitten, niin kuin totesin aikaisemmin, toivoa. Vaan hänen kohtalonsa on sitten sama kuin tämän järjestelmän edustajien, jotka siis ovat kehittyneet Jumalan viholliseksi. Ja tässä on Raamatun niin kuin pitkä linja, lähtien sieltä jo ensimmäisistä Raamatun kirjoista, jossa tämä Jumalan vihollinen käärmeenä lähti eksyttämään ja viettelemään ihmisiä, siis ihmiskuntaa. Ja nyt se vielä täällä lopussa esiintyy sellaisena kuin se todella on ollut ja on historiassa Jumalan vihollinen. Ja aivan samalla tavalla kuin Rooman valtakunnassa Johanneksen aikana keisaria piti palvoa Jumalana, mihin juutalaiset eivät suostuneet kuuna päivänä, ja heidät vapautettiin tästä. Jos ei tunnustanut julkisesti, että keisari on Jumala, surmattiin. Ja tämä on niin kuin tavallaan taustalla tämän pedolle osoitettavan kuuliaisuuden kanssa. Eli siihen ei pidä kuuna päivänä mennä. Jos menee, ei ole enää toivoa pääsystä Jumalan valtakuntaan. Miksi? No syy on ihan selvä. Jumalan sijasta osoitat uskollisuutta hänen viholliselleen, alakerran isännälle. Ja hänethän on sysätty pois jo Jumalan yhteydestä lopullisesti. Että tämä on tämän tulevaisuuden kehityskuviomme se kaikkein vakavin asia, joka on syytä kirkossa ymmärtää. Mutta sitten, tämä sirusysteemi ja tämä kaikki digitaalinen raha ja kaikki tämä identiteettikuvio. Siihenhän paljon kaikenlaista tuolla tiedemaailmassa niin kuin liitetään. Voidaan taistella monenlaisia perinnöllisiä sairauksia vastaan. Voidaan tuolla rajoilla niin helposti mennä, kun on tämmöinen koodijärjestelmä mukana, ikään kuin passina. Sitten perustellaan tämmöisen sirun käyttöönottoa sillä, että kun on monia älylaitteita itse kullakin, niin kukas niiden kaikkien tunnusluvut muistaa tai pitää missään ylhäällä. Kun sä meet sen kanssa tämmöisen suhun niin kuin ympätyn tietokonepohjaisen tunnistamisen kanssa, niin se automaattisesti avaa sulle ne kaikki älylaitteet, kun sä meet niiden läheisyyteen. Ja monia muita tämmöisiä hyviä perusteluitahan tälle tahdolle kehittää tällaista digitaalisuutta annetaan. Mutta nyt on tärkeää ymmärtää tässä, että jos tulee tämmöinen, että pitää ottaa siru sun omaan kehoosi, niin se ei vielä ole siis se pedonmerkki. Tämmöistähän paljon myös opetetaan, varsinkin Amerikassa, amerikkalaisten kristittyjen piirissä, että jos otat sen sirun, tämmöisen RFID-sirun käteesi tai otsaasi, niin silloin sä oot ottanut pedonmerkin. Tai jos sut on koronarokotettu, niin sen kautta sä oot saanut itsellesi pedonmerkin. Se ei pidä paikkaansa. Vaan kreikan kielessä tässä on semmoinen niin kuin etuliite kuin epi, siis jonkun päällä. Se ei tule siis ihon sisälle, vaan se tulee ihon päälle ikään kuin tatuointi. Niin, että se on näkyvä tunnustautuminen tälle pedon valtakunnalle ja tälle pedolle. Se on vasta se pedonmerkki. Että on musta tärkeää ymmärtää, ettei mennä tämmöiseen ahdistavaan niin kuin
pohdiskeluun mukaan, että onko mä nyt saanut jostakin sattumoisin tai muuta tämän pedon merkeen, sitten mulla ei enää mitään toivoa pelastuksesta. Ei, vaan se on aivan selkeä sitten, joka sen ottaa, se on ihon pinnalle jäävä näkyvä luku. Ihan niin kuin oli itse asiassa lähtökohta, kun tässä puhutaan portosta ilmestyskirjassa paljon, niin ja niiden otsassa olevista nimistä, niin nehän oli tatuoitu siis ihon päälle, näkyvänä merkkinä itse kullekin. Niin tämä on samankaltainen siis näkyvä, pintaan jäävä luku, ei ihon sisälle. Ole hyvä. Joo. Ne voi kuitenkin olla tämmöisiä esikuvia, tällaisia asteita, kun totutetaan ihmisiä, että okei, nyt tässä selviä, että kaikki on hyvä tasolla, niin sillä tavalla on aina. Joo, just näin. Ne on viemässä ja osana sitä järjestelmää, johon kaikki digitaalisuus liittyy. Ja mitä sen kautta meille hyvänä markkinoidaan, vaikka ne eivät ole ollenkaan hyviä asioita, koska ne vie meiltä vapauden, ne orjuuttaa meitä tähän uskollisiksi tähän järjestelmään ja mitä kaikkea muuta. Mutta ne ei ole se varsinainen pedonmerkki. Tämä on nyt syytä niin kuin huomata, että tämmöinen siru, miten se sitten otakin käyttöön, mitä siihen liittyykään, niin se ei varsinaisesti ole se pedonmerkki, vaan se on tosiaan ihon päälle jäävä näkyvä tunnustautuminen tälle pedolle ja sen järjestelmään. Ja tämä on tärkeää, koska mulle ainakin, kun mä tämän tajusin, niin suuri taakka putosi harteilta, että ei mitään hätää, kukaan ei vahingossa ota sitä. Eihän se voisi olla Jumalan tahdon mukaistakaan, koska sanktiot sen ottamisesta on niin vakavat, että silloin tietoisesti käännetään selkä Jumalalle, Jeesukselle ja kaikelle hyvälle. Ja lähdetään rintarottingilla mukaan tähän pahan järjestelmään. Ja vakava tässä on tämä, että tällainen pahan vaikutus näinä aikoina se lisääntyy ja kasvaa. Mitä lähemmäksi tullaan Jeesuksen paluuta? Ja silloin meidän kristittynä pitää valvoa uskoamme ennen muuta ja sitten myös elämäämme. Mutta olla selvillä näistä spekseistä, että mitkä kuuluu mihinkin ja mitkä ei. Ja esimerkiksi Amerikassa on paljon ollut tämmöistä uskonnollista ahdistusta. Tästä johtuen on opetettu väärin. On tehty jopa itsemurhia, kun on alettu pelkää tämmöistä asiaa. Mitä siis ei tarvitse pelätä varsinaisesti. Mutta on tärkeää ymmärtää, mihin ei pidä mennä mukaan. Ja se on selvästi sanottu Raamatussa. Ja hämmästyttävää on tämä kaikki, että me eletään semmoisessa ajassa 2000 vuotta Johanneksen ilmestyskirjan saamisen jälkeen, että tämä on meidän aikanamme mahdollista jopa todennäköistä kaikki tämä, josta Johannes tai Jeesus Johanneksen kautta meille ennusti. Nyt on hyvä ymmärtää myös tämä, että Johanneksen ilmestyskirjahan on itse asiassa Jeesuksen ilmoitus Johanneksen kautta viimeisten aikojen seurakunnille, ei Johanneksen ennustetta, vaan Jeesuksen ennustus, joka liittyy Danielin kirjan ennustuksiin, josta kaikki Raamatun viimeisten aikojen ennustukset lähtevät liikkeelle. Siellä annetaan ne raamit, 4 valtakuntaa nousee, ja 4. on hirmuinen, aivan toisenlainen kuin kaikki 3 aikaisempaa. Ja tavalla tai toisella me tiedämme Raamatun ja muun historian kautta, että sillä tarkoitetaan Roomaa. Ja kun Kristus tulee takaisin, hän perustaa oman valtakuntansa ja tämä viimeinen valtakunta, jossa tämä antikristillinen kehitys näiden maailmanvaltojen kautta historiassa saa loppuhuipennuksensa. Koska tässä on Jumalan ja saatanan välisen taistelun loppunäytös meneillään, ennen kuin Kristus tulee. Ja jos näin on, niin sitten voidaan tehdä sellainen johtopäätös, että mehän ollaan siinä mukana tässä loppunäytöksessä, jos ja kun ollaan sen ajan ihmisiä, että nämä kaikki
on mahdollista toteutua. Mutta nyt mä lopetan tähän ja annetaan mahdollisuus teille vielä tehdä kysymyksiä ja kommentoida, jos sellaista halukkuutta on. Ole hyvä. Sitten ehkä vielä voisin niin kuin selvyyden vuoksi todeta, että näiden asioiden esillä pitäminen ja pohdiskelu ihan niin kuin sillä tavalla tervehenkisesti kuuluu vallan hyvin luterilaisuuteen. Se on ehkä meidän kirkossamme päässyt viime vuosikymmeninä vähän hämärtymään, mutta monet kirkkohistorioitsijat ihan suomalaisista Karlo Arfmanista lähtien, siis yliopistomiehet ja naiset, ovat sitä mieltä, ja se on varmasti ihan totta, että itse asiassa koko luterilainen uskonpuhdistus lähti liikkeelle siitä Lutherin havahduksesta, että nyt eletään viimeisiä aikoja. Ja hän itse odotti jopa omana elinaikanaan vuoteen 1555 mennessä, että Kristus tulisi. Ja koko luterilaisen uskonpuhdistuksen niin kuin motivaatio ja käyntivoima, se on itse asiassa tässä Jeesuksen pikaisen paluun odotuksessa ja havahtumisessa, että hetkinen, saatamme elää itse siinä ajassa, tai toivoisimme elämme siinä ajassa, kun Kristus vihdoin tulee. Eli tässä mielessä näiden asioiden pohdiskelu ei ole mitenkään kummallista tai epäsuotavaa siis luterilaisessa kirkossa, päinvastoin. Sillä on erityinen kotipaikkaoikeus meillä. Eikö vain? Oliko sulla kysymys? Ole hyvä. Joo. Joo. Joo, ja nythän on tämmöinen yksi ajatus, että ja on olemassa tietenkin Israelissa sellainen ihan niin kuin porukka, joka tätä kolmatta temppeliä niin kuin ajaa eteenpäin ja mitä kaikkea siihen liittyy. Että todellakin sellainen pykätään, joo, juutalaiset haluavat, että sellainen on olemassa ennen kuin Messias voi tulla. Ja siellä voidaan ottaa uhrikäytäntö uudelleen käyttöön. Se ei ole Jumalan tahdon mukaista tietenkään. Koska Jeesus antoi kertakaikkisen uhrin, joo. Mutta on se mahdollista, joo. Ole hyvä. Joo. Kyllä. On myös mielenkiintoista pohtia sitä, kun Hesekielin loppuluvussa puhutaan temppelin rakentamisesta, että onko se tulossa ja missä vaiheessa historiaa. Ja monethan tulkitsee sitä sillä tavalla, että se liittyy tähän juutalaisten toiveeseen vielä, että temppeli on olemassa. Mutta aika, kun kulkee eteenpäin, niin ollaan paljon viisaampia tässä asiassa. Mutta musta on tärkeää niin kuin huomata se, että siis se voi toteutua. Ei. Ja juutalaisilla on hyvä pyrkimys itsellään siihen, koska heillä kaikki näihin asioihin liittyvät toiveet liittyy tähän temppeliin. Että se pitää olla, jotta Messias voi tulla. Tosin mehän odotamme Messiasta toista kertaa jo tulevaksi, vasta ensimmäistä kertaa. Ja Israel on muutenkin polttopisteessä, niin kuin ollaan pantu merkille viime aikoina näissä lopun ajan ennustuksissa. Se on kanssa huomioitavaa. Siis Israel on nousemassa yhä enemmän
polttopisteeseen. Ja se on Raamatun punainen lanka, että siellä tapahtuu sitten ne viimeiset ratkaisevat asiat Israelin maaperällä. Ja onhan se nyttenkin siis maailmanpoliittisesti kuuma peruna ollut pitkään jo perustamisesta lähtien. Niin ja mielenkiintoista on se, että miten Suomen valtio suhtautuu Israeliin YK:ssa. Joo. Kun ajattelee, kuinka paljon Suomessa on Israelia, Israel myönteisiä kristittyjä, niin sitten kuitenkin valtio ei ole kertaakaan äänestänyt YK:ssa Israelin puolesta. Useimmiten vastainen sitten on pidättäytynyt äänestämisestä, mutta ei kertaakaan puolesta. Niin tässä on jonkinlainen kysymyksen paikka, että miksi ihmeessä näin. Ja tässä oli hiljattain semmoinen tutkimus suhtautumisesta Israeliin, niin jos mä muistan oikein, korjatkaa jos muistan väärin, niin taisi olla EU-maista, mutta kuitenkin niistä maista johonkin Suomikin kuuluu noin luontevasti, niin missä suhtaudutaan kielteisemmin Israelin nykypolitiikkaan tai Israelin ylipäänsäkin nykyään, niin Suomi oli kielteisimpien joukossa, mikä on aika yllättävää, eikö vain? Kielteisimmin suhtautuvien joukossa. Täytyy nimittäin aina muistaa se sana, että joka Israelia siunaa, sitä Jumala siunaa. Ja joka Israelia kiroaa sekä yksittäisenä ihmisenä että kansakuntana, sitä myös Jumala kiroaa. Eli sellaisen kansan tai ihmisen elämässä ei siunaus sitten kyllä toteudu, joka suhtautuu tällä tavalla tähän Jumalan omaisuuskansaan. Koska mehän olemme sille kiitollisuuden velkaa riippumatta siitä, miten se tällä hetkellä toimii. Eihän siihen pidä naivisti suhtautua, ei Jumalakaan suhtaudu, vaan suhtautuu moitteen, jos se tekee väärin, totta kai. Mutta lähtökohtaisesti se on Jumalan omaisuuskansa ja sen kautta meillä on apostolit, profeetat ja Jeesus itse. Ja sen takia meidän tulisi suhtautua tähän Abrahamin tavoin myönteisesti tähän kansaan, niin kuin lähtökohtaisesti. Eli usko Jeesukseen ja myötämielisyys Jeesuksen omaa kansaa juutalaisia kohtaan kuuluu samaan yhtälöön mielestäni. Mutta se ei tietenkään tarvita mitään naivia kaiken hyväksymistä, koska ei Jumalakaan hyväksy kaikkea, vaan päinvastoin, niin kuin eilen aloitettiin sillä Danielin kirjan kohdalla, että kun kansa oli kääntynyt palvelemaan muita jumalia ja kääntynyt selkänsä omalle Israelin jumalalleen, niin siitä seurasi vakavat sanktiot. Mutta niistä oli varoitettu monta kertaa vakavasti etukäteen, että jos niin teette, niin menetätte maan, kaupungin, kuninkaan palatsin ja temppelinkin. Ja niin kävi. Ja sen kaiken keskellä Daniel sitten rukoili kansalle uudistusta. Ja Jumala armossaan antoi sen. Eli ei Jumalakaan suhtaudu naivisti omaisuuskansaan, eikä suosi sitä sen takia, että on sen valinnut. Ja Israel on valittu juuri sen takia, että sen kautta Jumala toteutti kaikkia kansoja koskevan pelastussuunnitelmansa. Yksi kansa tarvittiin, josta profeetat ja apostolit ja Messiaskin ovat lähtöisiä. Että tämä on ihan loogista. Ei tässä ole mitään syrjimistä eikä mitään suosimista. Päinvastoin, jolle Jumala uskoo paljon vastuuta, siltä Jumala sitten kysyy kerran myös paljon, miten sitä vastuuta on käytetty. Oliko muita hyviä kysymyksiä ja kommentteja? Nyt olisi niin kuin etsikkoaika vielä siihen, mutta ei tietenkään pakko, jos ei sellaista tule mieleen. Nähtävästi, ole hyvä. On ja ei. Eikö se ole hyvä poliittinen vastaus? Sillä on tietty kronologinen järjestys, kyllä. Mutta sitten sen sisällä mennään asiajärjestyksessä.
Eli semmoista suoranaista, että kaikki menee matemaattisesti, kronologisesti eteenpäin, sellaista sieltä ei löydy. Mutta sieltä löytyy suurten linjojen looginen kronologia. Mutta sitten sen sisällä saatetaan hypähtää niin kuin asiakeskeiseen käsittelyyn. Joo. Ole hyvä. Joo. Joo. Tämmöinenkin kaksinaisuus liittyy ihmisyyskirjaan. Joo. Kyllä. Mutta niin kuin sillä tavalla nämä suuret linjat menee kyllä niin kuin kronologisesti eteenpäin, että siellä on niin esimerkiksi sitten kuvataan näitä vihanmaljoja ja muita ja sitten lopullinen sota tulee niin kuin maailman historian päätökseksi. Sitten Kristus tulee sen lopettamaan sen sodan, astuu Öljymäelle, josta hän aikanaan astui taivaaseen isän luokse. Ja sitten tulee ilmestyskirjan mukaan se Jeesuksen valtakunta, joka kestää 1000 vuotta. Sen lopuksi vielä päästetään Gog ja Magog vähän villitsemään kansoja, eli koettelemaan uskoa ihmisistä. Ja sitten tulee viimeinen tuomio. Että kyllä tässä semmoinen tietty kronologia menee, mutta sitten niin kuin Raamatussa muutenkin, niin saatetaan kesken kaiken hypähtää käsittelemään jotain asiakokonaisuutta sen sisäisessä järjestyksessä. Ja tämä täytyisi niin kuin tavallaan sieltä löytää, ettei me niin kuin ihan sekaisin. Ole hyvä. Oliko? Joo. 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 Ja sitten tietysti on se, että ymmärryksen kannalta tärkeää ymmärtää, että siellä lähdetään siis tähän tulevaisuuteen Johanneksen ajasta ja alkuseurakunnan ajasta. Sinne tulee niille 7 seurakunnalle ensin ennustus, jotka voidaan nähdä myös sitten niin kuin kirkkohistoriallisiin eri vaiheihin liittyviä. Eli koko Johanneksen ilmestys, sen aikahistoria on 2000 vuotta. Tai ehkä enemmänkin, eikä vaan niin sanottu lyhyt lopun aika. Niin kuin monissa amerikkalaisissa selityksissä mennään vipuun, kun ei ymmärretä tätä pitkää historiaa, vaan tulkitaan vaan tämän lyhyen, että se tarkoittaa tätä viimeisten aikojen loppuvaihetta. Nimittäin viimeiset ajat tai lopun ajat Raamatussa alkoi Jeesuksen syntymästä ja päättyvät Jeesuksen paluuseen. Ja tämä koko aikahistoria, kun katsotaan, miten nämä ennustukset ihmisyyskirjassa kehittyy, niin ne kehittyy tämän koko aikajakson aikana ja saavat sitten niin sanotun lopun aikana, eli kalkkiviivoilla, sen täydellisen huipentumansa. Mutta jotta me ymmärrämme sen, mitä ne lopuksi ovat, meidän täytyy nähdä koko tämä kehityshistoria 2000 vuoden aikana. Ja amerikkalaiset ihmisyyskirjan selittäjät tai lopun ajan selittäjät eivät ota tätä lukua ja menevät vipuun. Ei kaikki, mutta monet.
koska ne kehittyy nämä kaksi petoa ja se järjestelmä ja kokonaisuus kirkkohistorian kuluessa 2000 kuluessa ja saavat lopullisen muotonsa kalkkiviivoilla. Ehkä meidän aikanamme, niin. Ehkä tähän on nyt hyvä lopettaa ja me lauletaan.